tässä ollaan pilkkimässä. Meillä on pilkkikamat tässä. Kyllä, näin kyllä, kyllä. Sauna lämpimässä. Sauna pöhisee. Tässä on joku kummallinen juttu tässä hommassa. No. Mä ajattelin pyörittää. En mä pyörittää siitä sun juttu. Meillä on muuten tuolla. Ei kun hotellilaiva Väiski. Vuoksi. Väiski! Väiski! Nyt pistetään karuun jatkoksi tonne. Sinä oot uimassa kohta. Se on vain yksi. No niin, onko tullut kallaa?